Jotakin. Osa 2 tehdään silleen. No niin, mutta me ei sanottu, että... No joo, moi YouTube. Moi YouTube. No niin, hei. Voisitteko te supervipit lähteä nyt kiltisti kalppimaan niitä teidän hienojen timukamojen kanssa tonne omaan kotikoloseen? No et voi jumalauta. Mä oon niinku varmaan näiden videon sen hauskin osa. Mä naurataan kaikki. Älä yhtään hosottele sillä... Hei! Onks kenelläkään hiekkaa? No mulla on hiekkaa, mä haen mun basesta. Aina mulle hiekkaa sitten. Jos Kuinka- toki rafkaa. Juu, tehdään sinne se trappi. Trappilikin käy ja sitten hiekka käy. Mä tuon sulle hiekkaa, herra jes. No niin, heittäkää vaan. Tehdään trappi suoraan, että me saadaan noi kamat, hei. Oho. Hei, mä en saanut. Mä en saa noita. Voi paska, mä en saa niitä. Noniin. 53. Hei, auttakaa mä teen itse trappin tälle. No auta, hei mä heitän lapio sulle. Tossa. Jokeli ottaa sinun taskusta. Oi, mä otan Hei! Hei Tontju, lähes vitussa. Jos ei pakottavalla, niin hyvällä. Eiku mä? No, pois! Pois, herra jesta! No solo fly! Voi lol! No, täytyy... Jos korjaat. No pysty. Toi on edes. Hei, mitä vittua sä näet? Mä tiedän jo. Pois! No jaa, no ei oo mun vika, hei. No joo. Pois! Voi jumaa! No kuinka se sun super... mikä se on, nauhoitus hökkelis, niin kuinka se on nauhoittanut? 5 tuntia? Ja no hyvä on mielestä. Oh, kattokaa mikä noi jäi! No niin, mutta sitten, kun tässä on joku... Oh, teidän kaikki! Teidän piikkiin! Kaikki sinne. Vittu mä kuolee! Oi! Ei. Mä sain ne armorit ja kaikki! Ai kaikki. Mä sain ne armorit, mitkä sillä oli. Paljon. Saitteko sä niitten toi timukama? Sai sen pullit. Hei, anna mulle mukamat, hei. Jee. Ei jumma oikein, ne jää siihen trappiin vaan. Vähän oli tyhmi. Ei mulla oo kleitä. Siinä. Ei hitto, toi tontsu on taas tossa. I'm like a trolli. Hei, Tontsu, lähes helvettiis. No kiitos. Suutuin, niin... Sit kun mä suutuin, niin se... Hei Ertsu, äläs puhele tyhmiä, nyt on kuule kuvaus menossa. Niin. Siellä kattoo pieniä poikia näitä meidän huonoja minäkästä videoita kuule. Sit kun me saadaan pari videoa tubeen, niin kaikki vittu lanittaa ja kattoo niitä 500 vuotta. Silloin se menee. Oi, mä sain ne armorit niinku ne on... Suojaus 2, hövenenkevyt 2, ammussuojaus 3, tulisuojaus 2, tulisuojaus 1. Hei, kuinka mulla on se power leveli?
125 paljon mulla. Pysy paikassa. 115. Ciao! 272. Mulla on vähiten tällä hetkellä. Ei Tontsu, voiko sä kiltisti lähteä? No älä voi. No tuu meidän YouTubeen sitten. Ihan vitu. No joo, mä oon niinku varmaan näiden videon niinku se haus, niin mä nauratan niitä. No niin. Joo. Sitten, mut kato sitä Saukurin nauhoitusjuttu, että koska se on jossain siinä 9:30, niin sit sanotaan hei. Sitten tää video nauhoitus. Ja se 3. vielä. Ei, Niso tuli tänne. Oliko se? Ei ollut Niso. Katsotaan huomaat. Miksi noi tulee tänne? Vähän potuttomia tulee tän koko ajan. Vittu taas. Niin. No joo. En vittu enää koskaan afkaa. Kato, Mä trollasin. Jonttu on trollereiden. Hei! Mä tulin! Hei, antakaa hiekkaa! Tässä on hiekka. Joo, lentää flylla yhtäkkiä ylös. No joo, ei se onnistu. Hemmetin homo. Se lähti pois, jes. Siis taas meidän paikassa. Jonne aikoo trapata Nison. Okei. No miksi me kaikki juoksentelee täällä meidän bases? Onks tää muka niin hieno vai? Hei, toi afkaa taas! Hei, vitu. Hei mun rautamiekka, Joonas. Ei, mä tiedän. Onks kenelläkään soraa? Ei oo, mutta aina mun rautamiekka. Ei mulla oo sun rautamiakkojas. Ai joo, mä luulin. No ihan sama. Ei onks kenelläkään flinttiä? Sen kaikki jaa. Trollaan, mä sytytän ne palaamaan. Mä unohin taas tän mun pätkispussi. Tää meni 5 vuotta, että mä mussutan. No? Onks Jere sulla flintti? Eiku siis Jertsu, onks sulla flintti? Kysymysmerkki. Miten niin? Mistä tiedät? Niin, mut jos ei... No jaa, kuule. No ei mä ainakaan tuossa mitään träpännyt, mä annoin vaan hiekkaa. Niin ja mä kuolisin. Missä? No siihen sun träppiin silloin. Mä tapoin tehdä sitten kaikki. No joo, mä paistan piiri. Trapdoor on... Hei, sitä ei saa mukaan... Kaikki on täällä, voi jumalaut, lähtekää nyt. No niin, kiva Jonttu. Siis tuolla. Niin. No joo. No annas niille sit kammat takas. Ei käy. No, ei no ansko sitten. No, niitä täytyy eikä tuu tänne. En mä tiedä, antaako. No ei ne tukko, ne pyörii tässä ulkona. Ja kuinka tää on kuvannut? Hei.